lehmäkin kyypäs tuohon puuhun. Se uskoo. No ei varmaan kyllä usko. No katos. Heikki, tulepa tänne. Terve. Terve. Me kestät tikkaa. Joo, mutta kuule, Heikki. Uskoksia sen kuule, mitä me eilen näin kuule tuolla näin. Uskoksia mitä me näin eilen tuossa? Joo. No näin vielä sanoo ennen kuin me sanon mitä me näin. Sano sitten. No kuule, eilen näin kun tuo Kemppasen lehmä kiipesi tuohon puuhun. Uskoksia sen? Joo. Uskon minä. Kyllä nostettu. Näinhän lehmä puuhun pääsee. No ei tietenkään. Miten se sieltä pääsit alaskaan? Kukahan se tää tämä porukka? Kuulepa Heikki. No mitä? Kuule, jos puunaamatta kuule paskana, niin saat tämän puun. Päin! Mitä miestä se sisko täällä nyt hallaa? Ja mikä haju? Ja missä kunnossa? Kyllä se on raja mennyt nyt liian pitkä. Olen kuullutkin, että se kuule tanssaamassa ympäri kapakoita, mutta emme olisi saanut ajatella, että tämmöstä. Missä se Heikkikin on? Kuulepa hei, Maikka. No mit? Mulla on sulle yksi ainoa sana sanottavana. No mit? Että ulos täältä ja heti. Minun laskujen mukaan sinne kyllä tuli jo 4 sanaa. Ja tästä lähtien mulla ei ole sulle sanottavana yhtään sanaa, ennen kuin polovilasti pyydät mutta anteeksi. Ja tämä olisi pitänyt tehdä jo aikoja sitten. Päivää. Lähdin sitä takueläkehakemusta täyttämään. Jaa, että vai on miehellä Lähdin takueläke aikana, että niin. Niin, Joo, nyt on mennyt 1 ollut liikaa. just. Hain paperit tästä. Joo. Tässähän se on. Jaa, te olette Arne Mikael Korpia ollut työkyvyttömyyseläkkeellä 1. lokakuuta 2003 alkaen. Voi kun nämä teidän paperillekin on nyt niin ryppyset ja likaistulikseita osaa, ei millään mitään selvää. Onhan tässä. Joo, ja niin kuin te olette itsekin noin likainen ja taidatte olla vähän juovuksissakin. Kyllä minä vaan kehottaisin, että menisitte kotiin ja kävisitte jossakin saunomassa ja vaikka sitten puhtaan vaatteet päälle. Pörskele, nyt tää ryppää koko päivän ottaa. No ei Teillekö vain pari kalia? paljonkaan ole. Älä ei mihinkään niin kuin se hakemus. Joo, lähtekää rauhassa. No eli tässä ei. Tulisitko minulle vähän avuksi, kun täällä on vähän tämmönen epäsiisti häiriköity mies täällä toimistossa? Joo, kiitos. Ei.